Minä olen herra talossa, niin Seppo. Kyllä sä oot melkoinen sonni. mitä helkkaria? Eiku hitto. Tietysti se on Ossi. Et voi olla tosissas. No en tietenkään. Ismo, lopeta! Okei. Se oli rumasti sanottu. Mutta vanha juoppu on syytön. Ehkäpä. Mitä helvettiä? Odotas vähän. Tyttö nyt hiljaa. Juu. Niinpä niin. Mitäs sanot? No eihän se nyt mitenkään käy päinsä, että tollanen vanha juoppu parantaisi kaupastapaa. Siitä on. Vastaa mulle yhteen asiaan rehellisesti. Mitä? Ootko sä tosissas? Kyllä. Hieno homma. No voisit sä pitää jotain ääntä? Nonni! Siikahan se siellä! No ei kai. Ota siika pois! Ota siika pois! Voi helvetin. Siika! Oi jumala! Voi perhana sun kanssas. 2 kilon siika! Kuvatu. Haluatko huikan? No niin, Tulee taatusti parempi mieli. sitten taas käntillä. Joo. Kiitos sulle tosiaan. Mä kyllä korvaan tän sulle. Herrasti on tähän suututtu appu, mutta ei meni. Ja kyllä helpotti. Sä tarvit. Kärsivällisyys näissä puuhissa on tärkeitä. Siika! Koita nyt rauhoittua! Siika! 2 kilon siika! 2 kilon siika! 2 kilon siika! Odotas vähän. Mikä siika? Ei vittu! Vastaan heti! Ei jumalauta! Tulkaa kahtoo! Joo, mikä siinä? Eiköhän katota. Kas niin. Mitä helvettiä? Voi saakeli tätä elämää! Seppo, täällä on 30 kiloa. Siika! No kyllä tämä tuli nyt jo selväksi. Eli siikanen lähtee vankilaan. Muiden pervojen sekaan juhlimaan. Niin. Muistakaa harjoittaa maailman kauneita asioita. Nimittäin tätä. Seppo, saanko mä mennä makuuhuoneeseen vähän lämpöön loikoilemaan? No hyvä on.